Valmis. Käy. On tässä nopeita väläyksiä, kun Jere siellä jeretään. No niin, nyt laita pääsiä. On, mä sen likellä. Sori. Ei vittu, se meni jo. Ei vittu, ei varmaan. Saatko nää tulemaan itekseen? Saatko nää tulemaan reukkaksi? No niin, kuvaa. No, en mä vittu. Herätys, nousi. Päällä yli vähän. Häh? Hyvä. Mä en kuullut mitään. Poikki. Jere! Tästä koiraa vähän taivas. Se vettää nyt, kun se haluaa. Noniin. Ja onko se valmis, Hanne? Joo. Ja käy. Pois alta, läski! Tuu. Anna palkka. Onko nää hiihti? Ai niinku hiihtäsi. Teenkö mennä tätäkin sitten? Joo, näin. Okei, no oota. Mihin me menen? No heti vaan. Kuva vielä se pois. Tehdään making of oikeesti kun näissä on. No niin, hiljaa. Pois alta, läski! Onnistukaa kun mä heitän näin. No nyt mä en tiedä oikein Niin ei sitä ääntä tarvikaan. Ei se mikrofoni voi olla siinä, sehän menee ihan lummeen. Tässä. Näin, niin on menneeksi. Mutta ei me oteta ääntä, niin sille paska. Niin, mutta mihin me sai? Joku mitä sä katot. Veika ylöspäin. Ei noin voimalla! Ei vieläkään. Ota, mihin päin leukaa? Onko hyvin? Vähän ylös. Tähänkö? Se voi olla hikeäkin. Enemmän! Ei tuommoista naamaan! Seinien päälle mitä heidät kunnolla niinku äskenkin! Anna nyt palaa saatana kaikki näkemään kommentit! Ei, vaihtakaapa nyt, Jere oli paljon parempi! No ei sitä lennä yhtään! Ja helvetin sitten silloin vähän niinku Jere tuonne, mutta ne lumet linnas suoraan, ne lensi äsken kaikki tuon pöynin sisälle. Alkoi haisee valanen. Sekä se oli. Niin, mitä se oli? Tää on käynyt koko ajan. Pas que vous étiez amateur de messagerie. Si j'ai mon petit secret, je peux faire beaucoup mieux que ça. Konnuskuttaa ja talvinen nostaa. Silloin kun tulee.
Vittu kun se menee johonkin syvään. Saat sä tulla ja mä otan tosta vaan tuota vähän. Ai. Eli mä saan tukea. Hieno. Apua, siimas vahingossa. Hei, voitko huutaa tähän suurin piirteisen? Joo, se siihen. Katoonko mä siihen? Tuu tähän kohtaan, niin mä tulen tästä lähäri. Joo. Siinähän saa olla vähän tauko. Mutta Ylöspäin. Ei nui ylös. Tule. Se oli liian siis tiedätkö, en mä ois vittu halunnutkaan olla mikään vittu lääkäri, joka parantaa jotain sairaita. Irristelevä. Käykö koko ajan? Ei. Meni huonosti. Noniin, valmis. Joo, käy! Ota mun käsi. Otetaan uusiksi huomioon. That's the end of that chapter.